Tervetuloa uudelle videolle. Unboxataan tämmönen GoPro Max 2 360 Action kamera. Aloitetaan unboxaus. Täältä vedetään auki. Näin. On kyllä tiivisti laitettu. Ja älkää ihmetelkö, kun tuolla takana kuuluu ääntä, mulla on toi astianpesukone auki, niin tämmönen tuote. Ja tän kanssa ei oo mitään yhteistyövideo. Tää on ihan omalla rahalla tehty video. Katsotaan mistä myötään saatas auki. On niin hieno laatikko, että eihän tätä saa eläissä auki. Sitten kääntää auki. Pitää ottaa mattopuukko. Mistä ihmeestä auki? Täältä alla oli tämmönen, mistä vedetään toi auki. Siksi en löytänyt tätä. Laitetaan tuohon. Tosta toi. Täältä aukaistaan tämä. Täältä tämä. Näin. Pitää varovasti saada pois. Onpa kyllä hienosti pakattu. GoPro on onnistunut todella hyvin tässä. Täältähän tulee. Katsotaan mitä täällä on ennen kuin aukaistaan tätä enemmän. Täältä löytyy jonkunlainen tämmönen ohjekirja. Ja toiselta puolelta löytyy vähän ohjeita. Sitten löytyy lisää ohjeita. Sitten löytyy joku tämmönen sininen lappu. En tiedä siitä mitään. Tämmönen GoPro on oma tämmönen mikrokuituliina. Ja sit löytyy tarroja. Sit löytyy lisää ohjeita. Sitten täältä löytyy lisää ohjeita. Onpas täällä paljon ohjeita. Katsotaan sitten. Sitten täältä löytyy meille USB-piuha. Sitten meille löytyy akku. Sitten löytyy kypärän pidike. Sitten löytyy siihen toi vastakappale. Täältä löytyy tohon toi ruuvi. Onpas täällä paljon kaikkea. En mä ajatellut, että täällä on näin paljon näitä. Pieni tuotekehitys olisi GoProlle, että tekisi helpomman tän saada täältä pois tän kameran. Hieno on itse tuote, mutta sai sitten pois täältä. Tässä on itse kamera. Otetaan täältä nää irti. Onpas niin hieno systeemi, että näin. Sitten
täältä lähtee tämmönen. Täällä on yksi näyttö. Oliko tässä toinen näyttö? Ei tässä ole. Ja sitten täältä lähtee tämmöset nappulat näköjään irti. Kummallakin puolella on tommoset. Tää onkin hyvä. Mä en ymmärrä, että miksei alun perin näitä on tullut tohon GoPro 13, koska siinä olisi hyvä olla se. Tässä on nää kaikki, mitä tästä koko hommasta tulee. Eli kerätään ohjekirjoja, sitten täältä löytyy tämmönen mikrokuituliina, sitten jotain lappusia, täältä löytyy akku, USB-tiuha, sitten ruuvi, tämmönen kiinnike tuohon kypärän kiinnikkeeseen, sitten tää kypärän kiinnike. Nää oli tossa linsseissä kiinni. Eli täältä ei löytynyt muuta. Että katsoit videon tänne asti. Muista tykätä tosta alhaalta tätä videoa ja tilata tän kanavan. Jätä myös peukku. Mulla oli semmonen pyyntö sulle siellä, että tilaat tän kanavan, että saadaan tän vuoden aikana 1000 tilaajaa täyteen. Eipä mulla muuta. Kiitos tästä ja nähdään seuraavalla videolla. Se on moi moi!